No tässä ekalla avovesikerralla niin lähdettiin ihan vaan tunnusteleen, että miltä tuntuu tuolla avovedessä sukeltaminen ja sukellettiin kaksistaan, että kouluttaja ja oppilas parina ja käytiin katsomassa minkälaista tuossa veden alla on ja mentiin ihan matalassa, ihan lämpöisessä ja kirkkaissa vesissä, että se oli sellainen helppo ja mukava sukeltaa. No alussa tuossa ennen kuin mennään veteen, niin paljon vielä pistetään laitteita kuntoon ja säädetään painotuksia kohdalleen ja sellaista niin ihan perusasioiden harjoittelua aina alkuun. Jännittää aika paljonkin. Ja sen kyllä ihan huomaa, mutta sitten on hauska mitenkä tuolla sukeltaessa huomaa, että niin kuin muutaman minuutin jälkeen se niin kuin häviää ja tosi paljon moni rauhoittuu siellä. Ja sitten sukelluksen jälkeen ei enää jännitä ollenkaan. Alkuun on vähän hankalampaa, mutta kyllä se sitten lähtee sujumaan aivan varmasti, kun vaan sukeltaa useamman kerran.